totta kai. Bobby, saatkö mitä? Natural. Of course, guys, everything's natural. Is this all real? Sä kaunis. Kiitos. Oi, thank you for the hearts. Thank you very much. Не думала об уменьшении? Нет. What's your favorite part of the body? I think... Ой-ой-ой. I don't want to hear. The man on the bicycle was just looking at me like what she's doing in the car. Oh, thank you, yes, for the roses. You are so cute. Thank you very much. And thank you for sharing the live. Yeah, I have sweet personality. Guys, I like all the questions are basically the same. The same questions all the time. Do you like games? Actually, I do. Actually, yeah, I need to learn how to play games. Because I think it would be nice content for like live streams and in general. But I need to start with something. Ootko suomalainen? Siis mä en ole suomalainen, mutta mä asun Suomessa ja puhun suomea ja asun täällä puolet mun elämästä. Ehkä mä voin kutsua itseään jo suomalaiseksi osittain. Sä oot niin kaunis, kiitos. Thank you very much. Ootko Olevelinan vieressä? Joo, mä oon täällä Olevelinan vieressä. Mulla on jo kauhean nälkä oikeesti. Mä haluan mennä syömään. Paljonko kello on nyt? Haluatko joku kertoa paljonko kello on nyt? Okei, eli ei, lounat ei ole enää saatavilla. Ois kyllä hienolla kiinnitä huomioita aina jotain niinku isoja juttuja. Mut toisaalta mä en halua myös niinku laittaa jotain niinku löyset vaatteet, vaan sen takia, koska ihmiset niinku tuijottaa. Mä kuitenkin on nuori, kaunis nainen. Eikö se ole kiva, että ne ihailee? No, en tiedä. Se kyllä tuntuu ihan ok. Onko sulla 100% luomut? On. Mä en ole koskaan tehnyt mitään kauneusleikauksia. Mä en ole koskaan käytänyt mitään fillereitä. Eikä siis mitään botoksia. Mä oon tosi ylpeä siitä, että mä pidän semmoista luonnon kauneutta, jos mä voin sanoa tolle.
Moi! Hi from Sweden. Aika isot on tornit mun takana. onks kukaan ahdistellut mua? No, mitä mä voin sanoa? Mä en oo kauheesti käy edes missä yökerhois. Mä oon tommonen kotihiiri ja tykkään olla niinku kattoo Netflixiä sohvalla, niin sen takia varmaan näitä tilanteita ei oo tapahtunut kovin usein. Mutta jos mä olisin niinku ehkä enemmän ulkona, niin mä oon 100% varma, että jotain tapahtuisi, mutta mä vaan en tiedä. Jo lapsena mun vanhemmat on aina kertonut mulle, että pitäisi olla tosi tosi varovainen. Ja mulle ehkä jäi vähän traumat mun päähän, koska mä en halua, että mitään tapahtuisi mun kanssa. Niin sen takia yritän olla aina kotona iltaisin ja välttää tilanteet, jossa voi olla turvaton fiilis, mutta joo. Oh, thank you for the roses. Thank you for the roses. Thank you very much. Mitä suhteesta? 50-50 suhteesta? No, mulla on kuitenkin venäläiset niinku juuret ja mulla on vähän erilainen niinku kulttuuri siinä mielessä, että mä pidän niinku miehiä miehenä, ja mun mielestä se on herrasmiehen käytöstä, jos mies maksaa ekoilla treffeillä tai niinku ainakin suhteiden niinku alussa, mutta sitten sen jälkeen toki tilanne voi olla erilainen ja molemmat voi osallistua niinku budjettiin, mutta niin. Alkuvaiheessa, jos mies ei suostu maksamaan en tiedä, treffeissä, on sitten vähän red flag mulle, koska what the fuck, niin kuin, sä oot mies, sä et edes pysty niin kuin, siihen, no mitä varten sitten sä oot olemassa. Mies maksaa, mitä sä taikas? Your teeth okay? Yes, my teeth is okay. I just came from the dentist and now everything is fine. How old are you? I am 25 years old. So guys. Oh, thank you for the rose. Thank you for the rose. Twenty-five years old. How is life in Savonlinna? A little bit boring.